Laitilassa kauppilan umpipihalla kuvattiin parin helteisen päivän ajan 1800-luvun Pohjanmaalle sijoittuvaa härmäelokuvaa. Mukaan pääsi useita laitilalaisia avustajia. Kaksiosaisessa ohjelmassa käydään kuvauspaikalla ja kysellään avustajien kokemuksia. Meidän tarinassa isä Antti tekee poikkeuksellisen siirron, koska hän tietää, että hänen vanhin lapsensa on tällä lailla kunnoton ja aikamoinen niin kuin häijy, niin hän testamenttaa tälle nuoremmalle veljekselle, tälle kunnolliselle tämän tilansa. Mutta siitä, kun tämä isoveli saa siitä tästä asiasta tietää, niin siitähän syntyy sitten aikamoinen helvetti ja siitä meidän niin kuin tarina lähtee oikeasti niin kuin käyntiin. Eli lyhyesti sanottuna tarina siitä, kuinka veljekset taistelevat paitsi talosta, niin myös naisesta. Eli tämän Laurin suuri rakkaus on tämä Kantolan talon, jossa nyt ollaan siis, niin heidän tyttärensä, jota Pamela Tola siis esittää. Ja siihen myös sitten jossain vaiheessa, kun tämä nuorempi veljeksistä ajetaan sieltä kotolta pois ja muuta, niin myös tämä isoveli iskee silmänsä. Ja nyt tässä niin kun, tämä kohtaus, mitä me nyt tuolla tehdään, niin on itse asiassa elokuvan loppuvaiheessa, se on semmoinen vaan niin kun häijyt menevät tuota torppaan, lähtevät hakemaan sieltä niin kun pappia paikalle. Mutta että sen jälkeen kuvattava kohtaus, mikä me mennään tuohon umpipihan keskelle, niin siinä on nimenomaan sellainen kohtaus, jossa sitten niin kuin tämä isompi veli, tämä häijy, tämä Leppilammen Mikon esittämä Esko, niin tuota, on tulossa nimenomaan tänne niin kuin Pamelan tai tämän Ainon kotitalolle ja hakemaan sieltä tavaroita. Nyt me lähdetään, niin kuin, että he ovat menneet esittelemään kihlojaan. Tässä on vähän tämmöinen niin kuin pakkokihlaus käynnissä ja muuta. Ja Morsian on kaikkea muuta kuin, niin kuin innossaan tästä asiasta. Että. Mitäs 2000-luvun nuoren naisen tuntuu esittää 1800-luvun? Tuossa lennut. Täytyy porrastaa tätä maskihommaa, että kaikki ei voi olla yhtä aikaa. Se on ihan kivaa tehdä vähän jotain muutakin, päästä hyppäämään eri aikakausiin. Että tämähän se on näyttelijälle kiva, koska jos saa esittää jotain muuta kuin itseänsä. Mutta kyllä mä mun mielestä niin kuin Ainossa on myös paljon semmoista moderniutta, niin kuin jos ajattelee sen ajan niin kuin semmoista stereotyyppistä niin kuin naiskäsitystä tai muuta, niin olen pyrkinyt löytämään sinne myös sellaista, että hän on vähän kapinallinen sen ajan nainen. Tänne Pamela Tola, joka ei meidän naista osaa, ja sitten hänen pikkusiskonsa olivat lypsämässä lehmiä. Oli sen verran kuuma päivä, että lehmä meinasi saada. Ja lehmätkin on tietysti erikoislehmiä, jotka on roudattu tänne erikseen, koska nehän pitää olla tätä niin kuin ikään kuin ajankuvallisia lehmiä, eikä mitään EU-merkkejä korvassa ja laihoja ja näin poispäin. Ne oli tuolta Vihdistä raahattu tänne ja oli sen verran kuuma päivä, niin kuin nyt varmaan itsekin huomasitte, että se meinasi saada lämpöhalvauksia ja kaatua näyttelijän päälle se lehmä. Siinä sit, onneksi selvitti, voitte Pamelalta itseltään kysyä siitä, mutta se oli tällainen. Kamerakin hajosi tässä muudessa, mikä oli sinänsä huvittavaa. Niin. Lehmäkin meinasi kaatua mun päälle eilen. Niin, siitä pitikin kysyä, joo. Niin, joo. Saiko lehmä lämpöhalvauksia? No lehmällä alkoi olla vähän kuuma, pidin sitä tälleen näin kiinni ja kamera melkein meni jo päälle. Mä ajattelin, että nyt en kyllä irrota enää tästä lehmästä, että voi olla, että jää Antola Aino alle. Siinä olisi tietenkin ollut tietynlaista symboliikkaa siinä hetkessä, mutta, niin. Mutta jätettiin se sitten kuitenkin kokeilematta. Ja lehmä saatiin pireeseen taas. Mutta että kuuma on ja näissä vaatteissa varsinkin, kun on monta mekkoa päällekkäin. Ja sitten jotain villakangasta. Mm. Onko sulla vielä villasukat siellä? On kahdet. Tosiaan näitä Kantolan isäntää esittää Taneli Mäkelä. Hän on täällä kuvissa ja sitten äitiä esittää pohjanmaalainen näyttelijä kuin Pia Latomäki. Lisäksi meillä on täällä kuvissa näiden veljesten äitiä esittävä Lena Meriläinen. Miten sä oot sitten lähtenyt hakemaan tällaisen mahtinaisen? Se lähtee siitä, että hokee omaa mahtinaistansa ensin sieltä sisältä ja sieltä löytyy. Se on jotenkin tää semmonen, että on ylväs, niin se on hirveän kiehtova asia. Nykyaikana hirveän vähän saa näytellä semmoista. Ja pohjalainen kun on vielä, niin se on niin kuin entistä enempi, että älkääpä tulko selittämään muuta. Onko itselleen pohjalaisuus? Onko se kukujuuri? Ei ole. Ei ole. Ei ole. Kielen ja kaiken opettelemaan. Kaiken, joo. Mutta on hyviä opettajia. Aikataulu. Tässä on 7 viikkoa. Mitä se vaatii sitten näyttelijä?
ainakin läsnäolo kuvauksessa. No ei. Se, kyllä se on enempi tuotantopuolen ja tuon niin kuin ryhmän ikään kuin ongelma, että totta kai se vaan, että asiat pystytään tekemään, jota on suunniteltu tehtävä. Kuvataan 2-3 kameralla lähes kaikki kohtaukset ja kuvat, että sen takia tässä on niin kuin tätä porukkaa normaaliakin enemmän, mikä tietysti toisaalta nopeuttaa sitä aikataulua, että päästään tekemään niin kuin vähemmässä ajassa. Esittelen lyhyesti meidän ohjaaja J.P. Siili, ohjaaja ja käsikirjoittaja, meidän häjyjen esittävät, eli Mikko Leppilampi, joka on tämä päähäjy, ja terve. Sitten Milanoffin Eero tuota. Tässä kohta pääsevät hevosilla ajelemaan ja näyttämään ohjastustaitoja. Joo, pitää varmaan lähteä harjoittamaan. No niin. Notta, terve. Terve. Mitäs teillä on toi Pohjanmaan murre nyt sitten halussa? No sitä tässä on nyt harjoiteltu vähän erikokoisin väin. Väen tuotta kokouksi viimeiset vuodet. Ja nyt erityisesti tietenkin tänä keväänä. Mutta koko ajan paremmin. Koko ajan paremmin. Se on onneksi myös sellainen murre, joka tarttuu helposti. Ja enemmän tai vähemmän virallisesti, jotta me autettaisiin näyttelijöitä tähän. Siis niitä näyttelijöistä, jotka eivät ole pohjalaista taustaa, niin auttaaksemme heitä, niin me on haurattu tästä tuotannosta re-kirja. Mä oon tämän kirjoittanutkin ja siinä mielessä vastuullinen siitä, että alun perin on lähdetty tämmöistä mielikuvittelemaan, niin meni varmaan 10 vuotta, että mulla ei ollut muuta kuin ikään kuin ajatus siitä, että jotain tarvitsisi tehdä. Kunnes sitten tarkensin vähän historian tietouttani ja tulin lukeneeksi, että todella toisin kuin nykyään, niin 1800-luvun Suomessa oli tapana ja myöhemmin sitten jopa laki, että perintö menee kokonaan perheen esikoispojaan. Ja se oli sitten sytyke tämän Härmä-elokuvan lähtötilanteelle, jossa Mahtitalon isäntä, jota esittää Esko Salminen, päättää sivuuttaa kunnottoman esikoispoikansa, eli Mikko Leppilammen, tunnollisen ja kunnollisen kuopuksensa hyväksi. Lauri Tilkanen näyttelee nuorempaa Matti-veljeä. Ja tästä testamentista Mikon hahmo Esko ei sitten ilaile. Näin tarina lähtee liikkeelle. Ja tottahan näiden nuorten veljesten välissä on myös nainen. No ensi alkuun mä kiinnostuin tietenkin myytistä. Ja sitä sitten syvemmin tutkien, niin sieltä alkoi tietenkin kuoriutua sitten aikakausia, ihmiset ja henkilöitä, mutta ylipäänsä niin kuin mielenlaatua ja ihmisen ja luonnon, tämän lakeuden suhdetta. Miten jotenkin rupesi hahmottumaan se, että miten se maisema vaikuttaa ihmismieleen. Ja nämä elementit kyllä toivottavasti näkyy elokuvassakin, että ominaisuudet, niin kyllä ne edelleen on näkyvissä, mikä on oikeastaan aika hauska ja hieno. No, ehkä enemmän henkisellä tasolla. Mites nämä, kun nämä veljekset on kuitenkin tosiaan luonteeltaan erilaisia, niin miten se... Ja kyllä isoveli on sitä mieltä, että veljekset kuin ilvekset. Mm-hmm. Ja nuorempi veli on sitä mieltä, että ei todella. Niin ihmisten yhteistyöalttius ja halu osallistua, niin on ihan sydämeen käypää. Ja siitä me ollaan tosi kiitollisia, että me tarvitaan kaikki se apu, mitä ihmiset on halukkaita antamaan. Että on ollut ihan poikkeus se, että se joustamattomuus, mitä toi naapuri tässä kun eilisen päivän metelöinnillään pyynnöstä huolimatta, niin halusi vaikeuttaa meidän tekemistä, niin semmoista ei tapahdu missään.
missään kun ollaan niin kuin pääkaupunkiseudun ulkopuolella tekemässä. Mm. Oli klapikonetta ja mönkkäriä ja silloin kun yksi lopetti, niin sitten aloitti toisella. Että varmasti teki mahdottomaksi tämän tekemisen. Jos hän kauniisti sanoi, että tämä asettaa omat haasteensa, kun ollaan tämmöisessä. No kyllä, maaseutuympäristössä. Ehdottomasti niin. Joo, että ei se maaseutu ole enää sellainen niin kuin 1800-luvulla. Niin. Täällä tuntuu olevan niin kuin se, ikään kuin ne äänet korostuvat vielä enemmän kuin kaupungissa, sanotaanko näin. Eli Leppilammen Mikko ja Eero Milonov niin ajaa tuolta hevoskärryllä kulman takaa. Siellä on muutamat kärryt parkissa takana ja he on menossa tuolta torpasta niin hakemaan nappia, joo. Pastoria. Otetaan kahdella kameralla yhtä aikaa, toinen on tuolla ja toinen tulee olemaan tuolla. Eli aika ristiin koko piha. Hevonen pysähtyy, että se vetää tuon mutkan tuohon noin kärryillä. Ja siinä on sitten pikku poika, joka ottaa vastaan hevoset ja muuta. Ja sitten nämä häijyt jatkavat matkaa tuonne torpan sisään. Ja juuri tämä sisäkohta, että me äsken tässä tehtiinkin. Tuonne torppaan. Torppakohtaisi me ollaan kuvattukin. Tässä on niin, toinen kamera on täällä, joka kuvaa sitä laajakuvaa. Ja toinen kamera sitten kuvaa heidät vastaan tuolta nostin. Tässä jos on, sanotaan, että näyttelijällistä vaikeutta ei ehkä tässä kyseisessä kohtauksessa ole, mutta tässä on tällaista niin kuin teknistä vaikeutta, koska on tämä hevonen ja tiukat mutkat. Näin, on turvane, että on ihminen, niin miten sitten noin? Valtupaikka, niin kaveri tuolla on meidän rekvisitööri, joka siis toimii niin lavastajan assistentti, eli lavastaa käsi. Se näkyy rekvisitöstä. Se on muuten olemassa, mutta siis täälläkin on paljon, niin kuin me ollaan sisällä kuvattu, niin erilaisella patinoinnilla ja muulla tehtiin ja peiteltyä erilaisia palohälyttimiä ja kaikkea muuta. Saatiin täällä palohälytystä aikaa tänään. Joo, pari kaksin kertaa jo tuli, että oltiin tuolla sisällä vähän saavutettiin. Häijyt voisi mennä alkupaikkaan. Koitteeko häijyt tulee alkupaikkaan? Antti Jipe. Joo, odotan sun valmiut kuittaa. Meillä on täällä väitöksessä Marika loppupaikassa, niin periaatteessa meillä on täysvalmius. Okei, hiljaisuuskuvaus. Varmaan käyntiin. Roope, sä voit alkaa syöttää. Roope, ala syöttää valan paikkaa. B käy. Mikko käy ottaa vielä possuja siis. Roope, yritä saada ne tulee. AH on valmis kolmannella paikalla. Nyt on vuorossa hyvä hetki olla paikallaan. Kyllä pitää. Voihan olla. Olkaa käyntiin. AH. Ja B käy. Ja toiminta nyt. Jippe, katos B-kamera, näet sä tuolla pilkottavaa Marikaa? No, se on hyvin. Pitää selvä näitä seinää. Pilkottava Marika tehdä joku eläinkirjoittaja. Katsotaan playbacki. Katsotaan. Joo, joo. Voi pitää sille lampaa, jos tuohon laitetaan. Playback 2. Kilpiö sieltä vai kamera? Tehdään vielä tuosta alas hyppäämisestä käsivarakuvaa. Kaira, mitäpä tää?
naureskelit mulle silleen vivallisesti. Ei tämmöinen suuntaan. Varsinkin jotkut Helsingin hyypiöt tulevat tekemään jotain niin härmää, niin siinä on niin kuin lähteskoon siis tämä Mikko Leppilammen hahmo ja ainoa tämä Pannalla tola. Jeesus kuvat, vanha käänti. Kolme viis, Arne Bertta, Otto Y. Ja toiminta nyt. Kiitos.